Syöpälääkkeitä on pitkään kehitetty tällaisia niin sanottuja trackable-proteiineja kohtaan, eli proteiineja kohtaan, jossa on selkeä semmoinen tasku, mihin voidaan helposti istuttaa molekyyli. Ja näiden kanssa on tiettyä menestystä saatu, mutta nyt tämä uusin trendi selvästi, mikä tänäänkin päivän seminaarissa on tullut ilmi, on tällaisten niin sanotusti undruggable, eli aikaisemmin mahdottomaksi koettujen proteiineen, niihin lääkkeiden löytäminen ja niissä koettu menestys. Eli on yksinkertaisesti tultu metodologisesti niin paljon paremmaksi, että osataan ennustaa, minkälaiset lääkkeet sitoutuisivat tällaisiinkin lääkkeisiin. Ja tässä esimerkkinä Turun yliopiston lääkekehityksen professori Olli Pentikäisen esitys siitä, miten heidän tämmöinen tietokonemallitus auttaa löytämään näitä uusia molekyylejä. Eli tämä on ollut selkeästi tämän teema tänään ja erityisesti se rohkaisee siihen, että mikä tahansa, mikä biologisesti löydetään tärkeäksi, niin sitä voi harkita tulevana syöpälääkkeen kohdeproteiinina, eikä tarvitse enää jumiutua siihen vanhaan luokitteluun, että onko joku proteiini rakenteeltaan druggable vai ei.